Moi ja tervetuloa Manu Karjalmaran jakson pariin, taas mennään. Ja tota, me ollaan nyt heinäkuussa, heinäkuun 20. päivässä. Ja Masse on edelleen käyttämät 100 miljoonaa, eli pitäisi ostaa jotain uusia pelaajia. Ja totta kai viime jaksossa musta aika iso pelaaja, nimittäin Marco Ferrari Verratti, kyllä vain. Ja jos se jakso, niin meitä linkin koko soittolistaan videon kuvauksessa. Sinne vaan klikkaamaan, tsiikailemaan, se löytyy kaikki aiemmat jaksot ja näin pois päin. Ja koska tossa transferhapissa on numero 11, niin siihen kun heittää nolla vielä perään, se on 110, niin saadaanko tähän videoon 110 tykkäystä, joka on puolen tunnin aikana? Se on pieni haaste teille, tilaa myös kanava, jos olet vielä uusi täällä, ja nyt sitten lähdetään itse asiaankin. Eli tosissaankin, rahaa pitäisi käyttää, tai ei koskaan ole pakko käyttää rahaa, mutta olisi nyt kiva ostaa jotain uuttakin, ja katsotaan vähän meidän tiimet, minun ehkä kannattaisi eniten päivitystä, ja ehkä toppariosasto on, että niin kuin Lindelöf, mikä kaikkein niin kuin vahvin toppari, ja myöskin RP pitää huomata, että Cedric ei ole mikään mun lemppari. Ja mä en halua ostaa ainakaan tuota noin Kimmihiä. Se on niin yleinen Karjalmaran ostos. Mullakin on se Bayernissa jo. No siellä se pelailee, niin no shit, totta kai se oli siellä. Mut siis tota noin, jotenkin Kimmihi olisi vähän ehkä liiankin perus. Joten mennäänpä katsomaan, mennään vähän shoppailemaan tähän heti jakson alkuun. Eli laita pakkeja, niinku RPitä. Täältä löytyy Elustondo, TTM. Se katsotaan viimeksi osa myöskin, mutta mä en tarjonnut vielä mistään. Karstorp on ihan mielenkiintoinen, Mangilo, okei sitten ei olisi mitään tota noin, niin sen erikoisempaa raporttia. Nelson Semedo on kova laitapakki, 26-vuotias, 86 overall, voisi olla vaihtelua mukavasti. Pereira on Juvessa, Aurier Dortmundissa, okei. Ja Bellerin on myöskin tosi hyvä kärjäs, mulla on se Arsenalissa jo valmiiksi, niin toi Semedo voisi kiinnostaa. Se voisi kyllä kiinnostaa niinku. Joo, mä otan sen shortlistillä ja katsotaan, että miten käy. Mä oikeastaan haluan heti tarjosta. Mä en edes niin kuin emmi sen enempää, koska me tarvitaan uusi RP. Cedric on vähän semmonen niin ja näin, niin kuin meidän kuitenkin joukkueen heikoin lenkki. Elikkä ulosostojen 46 miljoonaa. Okei. Se ei olisi kyllä paha ulosostohinta, kun tulee arvoakin 42,5 miljoonaa. Lopuksi täällä kontrakti kohta mistä sen kontraktin pituuden näkö, että kuinka täällä on niin kuin jäljellä? Näkeekö sitä jostain kätevästi? Jos mä etsin täältä Semedo, löytyykö se sillä? Mä en nimittäin ole ollenkaan varma. Mä nopeita tsiikaa, että jos se löytäisi tosta. Eli Nelson Semedo. Näkyykö se jostain täältä? Eikö se näy tässäkään? Okei, mä en ole varma. Mutta joka tapauksessa siis toi ulosostohinta voisi olla hyvä ratkaisu. Ei tarvitsisi neuvotella. Eikä toi nyt niin paha summa ole toisaalta. Joo. Ehkä me tota noin, niin voitais jopa maksaa tollo. Se voisi olla halvemmallakin, joo. Mut herran jestas, tässä olisi meille uusi RP. Kyllä, mä maksan ulosottohinnan 46,1 miljoonaa. Se on done deal. Sitten vaan nime alle tota noin, kontraktiin ja homma on paketissa. Näin se toimii. Näin se toimii, kun Manu on liikkeellä, niin me ei pelleillä. Me ei pelleillä meidän marketissa, vaan, tai niinku, tota noin, meidän siirtoikkunassa, vaan me otetaan niinku asiat kuntoon. Niinku naps. Viime vuonna voitettiin tripla. Tänä vuonna pyritään samaan, että me ei tultu tänne pelleilemään, ei todellakaan. Important rooli, 4 vuotta sopparia, onnistuu mulle, ei mitään probleemaa siinä. Ja sitten vaan ulosottohinta, joo, ei, sopii mulle aivan mainiosti. Ja sitten puhutaan rahasta, elikkä se nappaa Barsalla aika hyvää palkkaa. Mites olisi 2,50 ja vaikka parin millin signing bonus. Katsotaan mitä tulee vastatarjouksessa, 2,10 mut isompi bonus. No mennään noilla, se on done deal, ja me ollaan ostettu jakson eka ostos heti aika nopeastikin, päästiin tähän jaksoon niin kunnolla liikkeelle, eli Nelson Semedo. Se on nyt avauksen mies, Cedric voi painua sitten vaikka penkille, ei sentään kokonaan ulos tiimistä, nimittäin Young. Se on kyllä aikamoinen kaveri, 35-vuotias, 6-9 totta kai overall, mikäpä muukaan. Otetaan toi Cedric tonne noin. Mut meillä on niinku kyllä vähän ehkä liikaa pelaajaa, että totta kai on avaus 11, penkillä on 7, mut sit tää reservit niinku, täällä on 4, 8, 12, 16, 20, 22 pelaajaa reserveissä. Se on vähän liikaa. Mut mä tosiaan tulin tänne Manuun niinku kesken kaiken, et mä en oo näitä kaikkia hommannut todellakaan, enkä koskaan niinku operois näin isolla niinku materiaalilla muuten. Et täällä on kyllä, on täällä nuoria kavereita, jotka voi kehittyä, mut sit on myöskin, kato, Lemar on tullut kuntoon, se on avauksena, ja totta kai Pereira pois. Lemar oli vaan tossa, tai ei se ole ihan vielä, no joo, ei, unohtakaa toi. Oliko se pelikios vai mikä juttu? Muistatko se on loukkaantuneena? Mut joka tapauksessa tota noin, niin mennään hetkinen eteenpäin. Mä ehkä myyn myöskin jotain tähtipelaa, nimittäin mä kaipaan vähän vaihtelua tähän mun jengiin, että tota noin, niin ettei ihan tismalleen ole sama mikä viime vuonna, vaikka silloin sujuikin hyvin Fellainista tosissaankin. Okei, ei siinä.
Ei siinä sitten joo, ei mitään erikoisempaa. Toi matas, me käytiin nämä kaikki läpi viimeksi, joten ei niitä tarvitse tässä jauhaa sen enempää. Voitettiin toi meidän kappi muistaakseni, mutta se oli se harjoituskappi, että se nyt pitäisikin voittaa aika iisisti meidän materiaalilla. Mikä on homman nimi, mitä mä haluaisin niinku myydä? Ei tänne pitänyt mennä, vaan tonne Squad Hubiin. Voitais vähän tsiikata pelaajien ikää ja arvoa ja näin poispäin. Elikkä, kuka on meidän arvokkain pelaaja? Katsotaan se ekana. Mä veikkaan, että tyyli ehkä Dipala varmaan on se arvokkain. Dipala on, verratti on 91, Dipala on 108 joo. Et paljon tässä on rahaa, Lukaku 82 miljoonaa. Oiskohan, Baleillä on vieläkin näin paljon arvoa. Me just ostettiin Bale tosin, eikä sitä voisi myydä vielä joo. Ehkä se on fiksua vielä. Mutta joo, Iñaki Williams. Onko sillä roolia meidän tiimissä? No on kyllä varmaan, 26-vuotias RV Striker kautta LV, monipuolinen pelaaja myöskin. Mikä on mahtava juttu. Ross Barkley, mä en tiedä onko tälle niin paljon käyttöä, paitsi että Cammy, RM, CM ja RV, mä kyllä tykkään tosta voipalta montaa pelipaikkaa. Mut silti, onko tälle niinku tarpeeksi käyttöä? Se ei ole kuitenkaan avauksen mies enää taida olla, että meillä on Thiago tossa. Vai olisiko Thiago myyntiin? Se oli kyllä kova viime kaudella niinku sen puoli vuotta mitä oli, mutta silti, voitais ehkä Thiago jopa myydäkin, koska arvoa on, overallia on. Mut myöskin ikä on jonkin verran, ja kontrakti on vaan vuosi jäljellä. Laitetaanpa Thiago transfer-listalle, ja jos Thiago lähtisi jonnekin, niin se voisi olla hyvä juttu. Mä nyt käyn tuossa ainakin pari päivää niin simuloin vaan eteenpäin ja katson, että onko Thiago lähdössä minnekään. Cedricistä tulee tarjousta. Me just ostettiin uusi RP, joten ei tämä mikä mahdoton myyntikään. West Hamilta, kuitenkin melkein 30 miljoonaa. Katsotaan, jos 35 miljoonaa voisi lähteä, ei mulla kuitenkaan mikä pakottava tarve myöskään myydä sen rikkiä. Musta tuntuu, että West Ham ei ole valmis maksaa noin paljon, mutta voidaan me kokeilla aina. Kuitenkin ihan ok RB Cedrickin, mutta ei mikään ihan älytön. Mutta tosta saatte, jos ton summan maksatte, ja vastaus on, että okei, ne on valmis maksaa sen. No joo, valioliikon seuralla on rahaa, joten joo, 35 miljoonaa Cedricistä, käy se. Kuitenkin ostettiin parempi tilalle Semedo, itseasiassa mä maksoin 10 miljoonaa ekstra Semedosta verrattuna, mitä mä myyn ton Cedricin, joten ei pahaa bisnestä mun mielestä, kuitenkin Semedo on nuorempi ja reilusti parempi. Mata myytiin, okei, eli päästiin siitäkin ns. Turhakkeesta eroon, ja myöskin Cedric myytiin, että rahaa tulee jälleen kerran joka tuutista, hyvä juttu. Katsotaan mihin tää stoppaa seuraavaksi, vai stoppaako tää nyt ollenkaan, stoppataan me itse tähän, päästään harkat vetämään kaiken näköistä tällaista, ja tsekataan noita viestejä myöskin pikkusen, elikäs. Cedric myytiin joo, ja Mata myytiin. Minne Mata lähti? Napoliin joo tosissaan. 22 miljoonaa saan tosta budjettiin. Kyllä. Elikkä nyt sitä budjettia on jälleen kerran se sama 100 miljoonaa vissiin. No ei ihan, mut melkein kuitenkin. Ja mä en tiedä, miksi toi manager rating tippui kahdella siinä välin, kun mä simuloin, eikä mitä oikein tapahtunut, paitsi myytiin pari pelaajaa niinku. Jotenkin toi manager rating ei mehän mulla täysin jakoon, että miten se oikein toimii. Onko tossa mitään järkeä tossa koko systeemissä? En tiedä. Jos joku tietää, niin kertokaa mulle, koska mun mielestä se on aika semmonen outo systeemi periaatteessa. Ja Sporting on kiinnostunut tuosta Jordan Lukakusta, okei. No eipä se mitään, kunhan ei mun Lukakusta ole kiinnostunut, vaikka olisikin, niin en usko, että Sportingilla on rahaa. Mutta nyt on kuitenkin se Community Shield-peli Bayernia vastaan ihan juuri. 9. päivä sieltä lähestyy sekin. Niin ja UCL, kun se on Euroopan supercup. Mä kallasin, että mikä ihme peli toi on, että ei UCL nyt vielä sentään elokuussa ala, mutta se on supercup, eli mestariliigan voittaja vastaan, joka ollaan siis me, vastaan Eurooppa-liigan voittaja, kyllä. Mut joo, materiaali Bayernia vastaan, meinkö mä parhaalla? No miksei, paitsi voitais laittaa vielä Bale-avaukseen. Elikkä Bale on tuolla noin. 88 overall Garrett Bale, tonne noin Iñaki Williams penkille. Ja sitten otetaan vaikka Wilson pois, otetaan vielä muutetaan ihan fine oikeastaan tällaisenäänkin, kyllä. Eli sit vaan katsotaan, että pystyykö Bayern katsomaan. Me voitettiin viime kaudella Bayern kaikessa loppujen lopuksi, mun ex-seura. Mut mä tiedän, että myöskin Bayernilla on niinku loistava pelaaja. Mikäköhän mahtaa Ronaldon niinku rating nyt, onko se Bayernissa edelleen? Katsotaan, löytyykö Ronaldoa. Joo, se on penkillä. Semedo nappaa heti kortin debyytissään. 3 minsaa ja Semedo saa ekan kortin meidän joukkueessa. Aika kova. Mutta Dybala, meidän ykköstykki, iskee maalin. Kyllä. Tai en tiedä, onko Lukaku vai Dybala ykköstykki. Molemmat kuitenkin huikeita pelaajia. Lemar iskee 2-0. On tää vaan melkoista settiä. Me vaan dominoidaan niinku pelistä toiseen. Ja Bayernilla on Salahia ja Pogba ja kumppanita. Mutta ei ne vaan pärjää meille. Elikkä 1, 2, 3 ja siihen päättyy peli 2-0.
eka tota noin, niin titteli tältä kaudelta Community Shield. No periaatteessa voitettiin se harkkakappikin, mutta se nyt ei merkkaa mitään. Ja Fellainista tarjousta en jaksaisi vasta. Ei, toi on vanha viisi. Toi tuli jo tota noin, heinäkuun puolella joo. Ilmeisesti en vastannut silloinkaan muistaakseni. En mä muista vastasinko vai en. Mutta tota kuitenkin. Tosta nyt harkat jälleen kerran ja sit siihen Super Cup-peliin. Mutta eikö kukaan halua Thiagoosta? Luulisin nyt, että jotain niinku Thiagoakin kiinnostaisi. Kuitenkin niinku laadukas keskikenttä pelaa niinku myynnissä. Sopusuhtaisen se hintaan, niin voitaisiin myydä senkin takia, niin kun meillä on nyt verratti keskentä niin ykköshahmo tossa nyt sitten, niin Thiago voisi lähteä myyntiinkin, jos joku haluaa vaan ostaa. Mutta joo, Leverkusen, eli tässä tota noin, toi Eurooppa-liigan voittaja on sitten vastassa. Ja Barcelona ostaa Alexander Arnoldin Liverpoolista. Ok, selvä peli sieltä, ne hommas Semedon korvaajan selkeästikin. Ja, skipataan tää peli, eli tää peli päättyy näin. 2-0, niin kuin Bayernikin vastaan, mutta Lucas Digne loukkaantui, mikä on sääli juttu. Jos se on siis kauan poissa, Bale ja Dybala iskee maalit. Okei, kaksi peli tässä jaksossa, kaksi voittoa, ei mitään uutta auringon alla. Ja eka valioliigapeli on Bayernia vastaan. Okei, aloitetaan kovalla, aloitetaan todella kovalla. Kauanko se Digne on nyt poissa? 3 viikkoa, okei, me voitaisiin ostaa myöskin uusi LB sen takia, että tota noin niin... Muutenkin meidän LB-tilanne on sellainen, että niinku Digne on jees, mutta ei mikään paras koskaan. Ja tota no, niin voitais niinku ostaa niinku ylipäätänsä laajuutta sinne. Mullahan niinku kunnon, no on meillä tällainen LB täällä myöskin, kuinka vanha, 23. En tiedä kehittyykö tarpeeksi koskaan. Kyllä uuden LB-nostaminen voisi olla relevantti. Mites Marcelo, kuinka vanhaisin Marcelo on? Se voi olla vähän liiankin vanha jo. Mutta katsotaan. Katsotaan, mikä on jo 32-vuotias, mikä overall, ihan vaan katon. Se on 84, eli se on tippunut, niin kuin, lähtenyt käyrä alaspäin ja Cityssä pelailee. Ei kiinnosta mua. Mites sit vaikkapa Jordi Alba? Alba on tota noin, Alba. 31, sekin on kyllä sen verran vanha jo. Chelseassa 84, niin ikä lähtenyt alaspäin. Ja taitaa olla Alabakin jo sen verran iäkäs, että onko se 32-9? 28, okei. Okay. No se voisi olla jopa... Voisi jopa kiinnostaa. David Alaba, 88 overall Realissa. Tosissaan mä myin sen aikoinaan Bayernista Realiin. Alaba olisi kyllä kova. Se sopimuskin päättyy alle vuoden päästä. 47 miljoonaa arvo. Niinku, taisi niinku laatua heti just nyt ja voi palata montaa pelipaikkaa. Olisi kyllä mielenkiintoinen. Kuitenkin ollaan neljännessä kaudessa jo, niin ei ole ikäänkään probleemat. Niinku kaikki alkaa olla vähän iäkkäämpiä. Niinku nähtiin just tuossa Alba ja Marcelo vaikkapa, niinku, jos niihin vertaa, niin Alaba, mikä on vanha sälli vielä ole. Mutta lyödään tuosta Alabasta tarjosta, mulla kuitenkin rahaa on, joten onko Real myymässä LBCB kautta se monistuu Alabalta, mikä on aivan loistava juttu. Joten Real Madrid, onko Alaba myynnissä vai mikä on homman nimi? Katsotaan, lyödään ekana vaikka 50 miljoonaa pöytää ja mikä on sitten vastatarjous? 60 miljoonaa, okei, eli Alaba tulee, voisi sanoa se jo nyt niinku, että sen mä hommaan. Mutta kokeillaan vielä tingata 55, jos Zidanelle se sopisi, niin olisi erittäin mainio juttu. Kuitenkin Realkin meidän kaveri, eikö ookin. Kyllä, näin onnistui. David Alaba saapuu Manuun, nyt vaan nimet alle jälleen kerran niin kuin tuossa Semedossakin. Eli kaksi uutta laitopakia hankittiin tässä jaksossa. Alaba ja Semedo, kovia sällejä. Toinen Realista ja toinen sitten Barcelonasta. Molempia piti niin kuin heikentää. Kuitenkin kovat UCL kilpailijat, otetaan paras rooli, koska Digne on sitten niinku vaihtopelaajan roolissa ja niinku tarjoaa rotaatiota. Olisiko 4 vuotta soppari nyt kuitenkin fiksumpi kuin 3 vuotta, onnistuuko se? Joo, se on fine. Ei ulosostohintaa, mennään tolla, mulle ainakin sopisi. Ja sitten palkkaa varmasti pyytää Alabakin paljon. 30, mutta sitten kunnon signing bonukset, 5 miljoonaa bonusta. Miltä kuulostaa? Onko reilu tarjous? Ja vastaus siihen on, että on. Noni, se on hankittu sitten. Noin. Elikkä kaksi uutta hankintaa tehty tähän jaksoon. Alaba suoraan avaukseen vaan ja päästään kohta meidän valioliiga-avaukseen Bayernia vastaan. Vähän jännittää, että mitenköhän mahtaa käydä, koska en tiedä, jos on vieraspeli varsinkin, niin, niin voi olla erittäin vaikeeta. Mutta on tämä meidän materiaali taas vähän niinku overkillkin, että niinku meillä on täällä Lemarit ja Lukakut ja Dybalat ja Vertit ja Thiagot ja Bailit ja Semedot, Lindelöf, Umtiti, Alaba ja Dehea. Hankitaanko vielä uusi toppari? Jos hankitaan, kerro kommenteissa, kuka toppari mun pitäisi ostaa, onko se Varane vai... Ehkä Varane on vähän tylsä, se on tullut ostettua niin usein jo, että ehkä joku muu. Joku mitä mä en ole hommannut vielä kertaakaan, niin jos on ideoita, niin kommentoikaa vaan ihmeessä. Joku tyyli Niklas Syle voisi olla mielenkiintoinen. Niin sen sekin niinku heikentäisi Bayernia, olettaa, että se on siellä vielä, ja muutenkin se on aika nuori vielä, ja katsotaan, mikä on Niklas Sylen tilanne. Mä en nyt tässä vielä osta,
mutta Nikla 24-vuotias, niin kuin mä sanoin, ja 89 on varsin, tämä on ihan sick pelaaja kyllä tässä Carrierissä. Niin aivan yksi parhaista topparista, mitä varmaan on koko niin kuin pelimuodossa. Mut nyt mennään hetki eteenpäin, 16. päivä elokuuta, tiukka peli, oletettavasti. Niin kuin näette, tuossa on vielä uutistakin, eli Manu hankkii, eli minä hankin Alaban kotiin, tarjous tollasesta kaverista Milanilta. Tää on just se LB, ja tulipa muuten hyvään saumaan, koska mulla on nyt Dinie sekä Alaba, joten kyllä mä tämän voin periaatteessa myydäkin, mutta en ihan tohon hintaan vielä kuitenkaan. Et kyllä se on parikymmentä miljoonaa, voisi olla realistisempi summa, kuitenkin katsotaan. Eli mikä ton arvo oli ensinnäkin, venatkaa, mä koitan skipata jos tää nyt noin, eli arvo oli 13 miljoonaa, mitä se olisi 20 miljoonaa tasan? Onnistuisiko Milan sen verran kuitenkin ihan kohtuu nuori laitapakki, ja okei, se käy. Elikkä nyt kyllä onnistuu aika niinku nopeasti dealit, kaikki menee putkeen, tuolta tulee Copa Europeista, elikkä niinku Supercupista 4 miljoonaa pätäkkää, hei, kelpaa se niinku yhdestä pelistä vähän ekstra massia, ei niinku sitä voi koskaan olla liikaa. Ja sitten tämä kauden avaus Valioliigassa, tiukka matsi ehkä tulossa. Onko tämä nyt koti- vai vieraspeli? Sano, että tämä on kotipeli. Mä haluan aloittaa kotona hallitsevana. Ja kyllä, kotipeli Bayernista, eli tavoite on voitto. Mikään muu ei oikeastaan kelpaa. Me voitettiin jo kerran Bayern 2-0, tuossa onkin niiden viime peli, niin kun se oli just meille häviö. Otetaan toinen 2-0 voitto, tarjotaan Bayernille ällää, Salah nappaa heti kortin. Ja Rolle on taas penkillä, niin kuin Hazard myöskin. Miksi se on penkillä? Mä en tiedä. Come on, maaleja. Puoli tuntia pelattu, ei maalin maalia. Nyt Lindelöf, meidän ehkä heikoin pelaa iskee maalin, kyllä. Ja Dybala 2-0. Tää on vaan niinku, Bayern saa sitä ällää oikein huolella. Se on niinku, se on vaan perinneet. Mun ex-seurahan ei mua kaada, se ei niinku toimi näin. Ja joo, Lindelöf nappaa kortiin. Ja 2-0, toinen kerta sama tulos. Mä pyysin tätä, mä myöskin sain sen. Aivan loistavaa. Ja sitten vielä tosta yhdet harkat. Oikeastaan tää jakso on ehkä tässä, että mä jätän niinku varmaan vielä vähän päiviä jäljellekin tätä elokuuta vielä, koska rahaa on ja mä myyn tieko, jos joku tarjoaa siitä, joten kertokaa kommenteissa, mitä pitäisi vielä ostaa niinku tässä elokuun lopussa. Uusi toppari, kenties onko se Syle vai joku muu. Nyt budjetti on 39 miljoonaa, mutta mä koitan myydä tieko, ehkä jotain muitakin. Ja se LB menee myöskin myyntiin, se yksi, joka lähtee Milaniin, sieltä tulee myöskin massia. Et kyllä sitä rahaa edelleen tulee olemaan, että se ei ole niinku probleema. Avaus on huikea, mutta totta kai sitä vain niin kuin päivitellä ja ostaa hauskojakin pelaajia. Vähän meemipelaajia ja vähän hyviä pelaajia. Semmoinen niin kuin sopiva miksi molempia. Mutta kuitenkin, tämä jakso oli tässä. Jos diikkaisit kai myöskin tykkäsit, teillä on myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä versio koko Manu Carremon soittolista sekä pari muuta videoa. Mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraamaan myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!